Guys, welcome to the Albania vlog. Ja nyt mennään back to normal mode. Me ollaan Albaniassa. Tervetuloa. Ne kuvat on niin semmosia ei ajateltuja. Se on parasta. Mä käyn nää läpi. Ja sitten poistan kaikki. Tosta voidaan nappaa myös Kahvi vai? Jep. Se ei vaan se ketju, mutta me voidaan ottaa siitä vaan. Se on tän päädys pitäis olla. Joo. Mulle käy joku niinku ihan random kahvila kyllä. Koska tuolla, jos siellä on ehkä eri hinnat kuin lentokentällä, mutta se maksoi joku. Joo, vaan se lentokenttä oli niin kallis. Niin. Mä haluun sen niinku 100 lerkin kahvin. Joo. Onneksi mulle ja... Mä olin just sanonut, onneksi mulle ja Tiranna on eri kenkällä. Ja heti aukeaa. Heti mä näin. Noi hopeat on niin kauniin muoto. Oi, sepä. Jos me viedään kengät takas Helsinkiin. Kalloja, mä tykkään kalloja. Ai noin niinku suipat. Art Gallery. Wow. Onks tää se paikka? Joo, Falemindeeri. Mun piti vaan uskaltaa kuulla. Oh my god. Tässä on tämmönen syömisnurkkaus. Joo. Onks noi tosi kuumia? Nää on niin lämpimiä. Nää tuli uunista juuri äsken. Oh my god. Nää on erilaisia pyrekkejä kuin mitä mä oon ennen syönyt. Oh my god, with the Albanian flag. Tää on niin hyvä kuva. Voi vaan taikina. Tää juusto on ihan sikakuumaa. Mun pitää ottaa hetki. Tää on ihan sika hyvää. No. Mun just mielen kai ryhmään. Hoppan. Tää on kunnon jälkeen. We all eat in some yürek. On the alley. On the alley. Okei. Tää on nyt 0,5. Mä en edes tiedä mistä aloittaa. Me ollaan Tiranassa. Ja tää on meidän ensimmäinen aamu täällä. Me tultiin eilen iltapäivällä. Meillä oli layover Varsovassa. Ja... joo. Niin on. Tää on niin hyvä maa. Tää on tosi hyvä paikka. Me ollaan nyt aamukahvilla. Me syötiin äsken aamupalaksi. Näitte jo videon, tai kun niin, että näitte videon. Joo. Syödään aamupalaa ja nyt me juodaan kahvia. Kello on nyt 10. Joo. Mulla oli korkeat odotukset, mutta mun odotukset on vaan... Tai et siis mitä sanoa, että mä oon vaan koko ajan level upannut. Ja en mä halua niinku yliselittää, mut kattokaa. Tässä on meidän lasku. Amerikaanosta, tupla-espressosta ja latesta. 420 eli 4,20 €. joo, 4,20 €, 4,5 €. Mä siis koitin tilaa niinku laten, jos olisi 2 shottia espressoa. Mut sit se antoi mulle... Mä luulen, että tää on niinku 1 shotti ja tässä oli jo 1 shotti, niin sit se antoi mulle tälleen.
ylimääräisen, mä vaan kaadoin sen tänne. Joo. Meidän pitää mennä ostaa vettä. Joo. Yksi juttu, että täällä ei voi juoda hanavettä, niin me ollaan juotu. Mä oon juonut ehkä yhteensä 2 semmoista normivesipullollista vettä tämän matkan aikana. Mä en muutenkaan juo hirveästi vettä, niin silleen mua ei haittaa, mutta mä nyt esimerkiksi eilen siis sober-tyttöminä join 3 drinkkiä, niin olin tipsy. Niin. Alkoholimäärä vs veden määrä tällä matkalla. Joo. Niin silleen musta tuntuu vähän siltä, että mä tarvitsin sitä vettä. Mut musta tuntuu, että me vähän kuvaillaan sieltä täältä asioita ja Se tulee olemaan aika katkoinen. Ehkä me voidaan sitten, vaikka me ajetaan, niin voidaan siinä enemmän niinku avata. Joo. Jos me nyt vaan kuvataan vähän silleen kaikkea, mitä me nähdään, mitä semmosia juttuja me tehdään, niin... koska mä huomaan, että siellä, niinku, tai Suomessa kun on tehnyt niitä metrojuttuja ja silleen selostaa ja juontaa, niin sit se on tosi hauskaa. Mut täällä, koska kaikki on niinku vielä ensivaikutelmaa, Jep. Ja me tehdään niin paljon. Jep, niin sit silleen mä haluaisin vaan kokea sen, niin musta tuntuu, että jos mä kuvaan sitä koko ajan, niin se vie mun keskittymisen. Jep. Eli nyt vähän erilainen matkareissuvlogi ja sitten tai tämmöistä fiilistelyä ja sitten voidaan avata ehkä jotenkin autossa vaikka tai jossain kun on semmoinen hyvä hiljainen hetki, niin voidaan kertoa vähän mitä kaikkea me ollaan tehty. Jep, mutta tervetuloa katsomaan! Mä ja Anni ollaan shoppailtu. Tuolla on tämmönen upea siis tori, joka vähän on tämmöstä vibaa. Me vaan lost in the sauce. Me löydettiin tämmönen alusvaatekauppa. Missä on niinku vintage slip-mekkoja. Siis, okei, mä maksoin 3 slipistä niinku 10 €. Ja sitten ne on niin upeita nämä ihmiset täällä. Sitten ne vaan sössää meille niinku lisää vaatteita silleen, että ottaa ilmaiseksi. Sitten me saatiin 2 pikkarit vielä. Kaupan päälle mä maksoin 2 slip-mekosta 5 €. Silleen, että mä en olisi halunnut niitä pikkareita, mutta silleen ihan Silleen, kohteliaisuudesta. pikkarit, jos se antaa mulle pikkarit. Niin, jep, ja ne on tosi söpöjä, mutta mä en viitti näyttää niitä kamerassa, koska on sitä vähän. Ei ne oo siis likaisia tai mitään. Ei niin, mut ne on vaan silleen wow. Jep, me tultiin tänne kadulle, koska tässä oli paljon niinku ruokakojuja, niinku sikan Joo, hedelmäkojuja. tossa näkyy. Ja Miina osti oliiveja. Ja mä ostin taateleita ja mä halusin nostaa kohta mansikoita ja Mä maksoin tästä mangoa. €1.50 tästä pussista. Oh, niin hyvä. Jep. Mä rakastan tätä maata. Mäkin. Siis meillä on niin kivaa. On niin pieni. Siis tää on ihan täydellinen. Hei Spaara, me tarvitaan vettä. Joo. Käydään hakemaan vettä. Ensimmäinen vesi tänään. Kello 10.30. Mä oon tämmöisessä upeassa liikkeessä, jossa on kaikkia kamerajuttuja. Ja mä tulin kysyä, että onko täällä filmiä. Mutta täällä on vaan vanhentunutta. Mut mä en kyllä ihan uskalla, koska nää haluu niinku 15 € rulla. Jos se on paha, niin Sit se on. Jep, jos siinä ei näykään mitään, niin se olisi vähän surullista. Ja sitten kaikki kuvat, mitä mä otan. Jos se olisi ollut 2 €, niin mä olisin ottanut kyllä. Mutta täällä on kaikkea. Jos mä etsisin jotain tiettyä, niin vois shoppailla täällä pidempään. Mut mulla on jo tämmönen Minoltan. Ja vois vähän katella. Siis tää on puhelin. Mä haluan shoppaa täältä mun koko kodin asiat. Okei, mä ja Anni ollaan siis pyöritty tämmöisissä liikkeissä. Ja täältä vaan löytyy niinku... Täällä on vaan niin paljon pikkareita. Täällä on ihan sikaa pikkareita. Jotka on siis kaikki upeita. Mutta tää on niinku the vibe täällä kadulla. Tämmösiä pieniä liikkeitä, jossa on vaan... Wow, on perätti. Mä mietin ite vähän näitä rintsikoita. Nää on niin fabulous. Tää olisi niin hyvä johonkin photoshootiin myös. Pitäisikö mä ostaa nää? Nää olisi mun koko... Mutta tämmöstä. Upeeta. Nyt täällä paistaa aurinko ja me vaan kävellään tätä neighborhoodia. Joo. Mä haluaisin saada mun pisamat esille. Siis silleen meillä on täällä kaikki niin hyvin. Mä oon vaan niin onnellinen. Silleen mulla on mun vape, mulla on mun oliivit, mulla on upeat leopardi rintaliivit, jotka mä ostin 2 €. Ja
silleen, että mitä tässä, mitä? Oikeesti, te pitäis nähdä nää meidän kassien sisällä. Mä oon yrittänyt silleen sensuroida ja laittaa nämä oranssit tähän silleen, että täältä ei näy, että mitä kaikkea mä oon ostanut. Mutta vähän niinku silleen peeking through kaikki nää mun Our little mitä mä oon secrets. ostanut. Our little secrets. Mä ostin myös hiusvärin, koska mä aion väriä hiukset. Joo, ai niin. Oh, wow, kato tota. Siis... I am just so happy. Ja kaikki ihmiset on niin kivoja mun mielestä. Tai silleen, okei, 5,5. Oli vähän tälleen. Joo. Mä annan sen 50 senttiä. Mun mielestä 50 senttiä käytettyistä tai ei oo käytetty siis. Mutta jos on laatikko pikkareista, on ihan fine, varsinkin On. täällä. Mutta sit oli silleen euro. Joo. Mä näin, okei. Venaa. Toi kenkäkauppa. I see some cute ballerinas. Joo. Let's go look. Kato. Mä haluun noin. Oh my god, mä haluun noin. Upea herra. Siis tää niinku terassikulttuuri täällä is just amazing. Täällä on vaan niin upeata. Jos mulla olisi kiva outfit, mä haluaisin tuossa kuvaan. Tuossa on ihana niin jotenkin toi keltainen portaikko ja aurinko ja kaikkea nyt. Mut meillä oli tosiaan Ryanair-lento, niin mulla on siis vaan tämmöset sporttiset vaatteet ja oli vaan repullinen tavaraa, niin katsotaan mitä fittei saa aikaan. Nyt mulla on ainakin näitä alusvaatteita, niin joo, mä haluaisin käydä katsoa. Mennään tonne suuntaan. Niin, mennään vaan sit läpi. Herran jumala, kato miten kirkkaita kukkia. Wow. Toi on tommonen gaming-paikka tossa alakerrassa. Annilla on uusi puhelin, jossa on mega zoomi ja mä tiedän aina, että Anni zoomailee. Anni sai mansikoita kohta. Viimein, mä oon unelmoinut näistä mansikoista. Täällä onkin saa kyllä, monissa paikkaa maksaa mansikat €50, mutta tässä oli nyt 200, niin otin. Okei, tastees, mutta toivon, että nää on hyviä. Joo, taste. Vastaakohan me tuolta vähän tommonen kuja? Onko? Niin makeeta. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Me ja Anni ollaan nyt Berlin, Texas, joka on tämmönen ehkä hidamainen. Mut täällä on siis ihan, tää on siis massiivinen. Oh my god, tää on ihan sikaisin paikka. Ja me ollaan oltu tässä 3 minuuttia ja me ollaan yritetty jo niin paljon. Nää hinnat on kyllä silleen about 10. Joo. Punainen ei oo niin mutta mä niin näen nää. Sulla toi on niin söpö tossakaan. Siis nää on just tommoset capris, mut mulki on just nyt ton pituiset. Totta. Mun mielestä se on Siis cute. täällä on... Ja noin punaiset on. Mitä muuta? Oli tosi söpö. Mä oon ollut soittamassa näitä housuja tähän, mutta hame oli tosi söpö. Mä en tykkää niinku jotenkin. Mä en tykkää mennä näistä naan takaa. Ai jaa. Mun mielestä noi toskut pitää vaan vähän silittää, mutta sit... Mun mielestä noi on niin siinä. Mulla on tämmöstä. Mä käyn nyt sovittaa myös. Niin joo. Joo. Niin toi hame oli tosi söpö, mut siinä se ei ollut silleen. Joo, jep. Ei tullut sinne tällaista. Joo. Alright. Mulla on muutama juttu, mut mä oon aika nopea vaikka. Niin paha. Näin on muuta. Okei, let's try. Tää on tää pieni joki, joka menee tästä Tironan halki. Anni teki vähän damage. Mutta tää on niin nättiä. Mä äsken ostin 30 takin, 2 housut ja yhden paidan tuolta Humana paikasta, missä me oltiin. Mut toi oli niin... Ne oli kaikki upeita. Ne oli kaikki tosi hyviä. Ja joo, nyt vaan on fakta on vaan se, että pakko on ostaa lisää matkatavaraa. Mut se on fine. Koska meillä oli kaikista halvimmat liput, niin vaan takas tullessa otetaan 1 extra
carry on ja me saadaan splitattua se puokkiin. Tuolla kirpparilla oli sellainen nainen, joka kysyi, että niin. oletteko se Suomesta? Sitten mä olin näin, joo, että mitä tunnistakseni tämän kielen? Se oli, joo, että sen tytär on opiskellut Jyväskylässä. Ja mä olin näin, oh my god, se oli unkarilainen, mutta se asuu täällä. Se kysyi, asutaanko me täällä? Eks Unkari oo silleen sukukieli? Häh? Suomelle? On joo, Niin. mutta ei ne kuulosta yhtään samalta. Niin ei. Mut ainakin sillai musta tuntuu, että se on yhtä common knowledge niille. So... Mä veikkaan se ymmärsin, että se oli Jyväskylässä se tyyppi. Joo. Sitten- Noi pojat näytti peace-merkkiä. Oikeesti? Kun mä kuvasin, niin yksi niistä oli tälleen. Mä voin kelaa ton videon, niin sä voit katsoa, että jos sä Joo. haluat sen. Pieni pyörähdys. Meillä on maistiaisissa tres leche. Mä en oo koskaan maistanut tres leche. Oh my god, katso tätä. Oh my god. Mä luulin aluksi, että tää oli siis crème brûlée, koska yhdessä toisessa kahvilassa oli tällaista. Mut siinä luki Trileche, mä eka olin, se on Trileche, mutta siinä lukikin. Mut sit siinä luki Trileche, mut sit siinä luki crème brûlée vieressä ja mä ajattelin, että mä panin vaan, onko toi crème brûlée. Joo. Eli meillä on nyt pieni kahvitauko. Tää on Ihana. 50 americano. Niin hyvä. Ja meillä on, valittiin tämmönen ihanaa Ihanaa, ehkä hyvä. spotti. Tuolla on upeit. Näet sä noi papat tuolla? Niillä on taas tämmönen kokous käynnissä. Täällä on vaan elämää. Tässä on niin hyvä. Tää on niin ihana people watchaa. On niin hyvä. Me oltiin äsken tossa Terdel ja me ylitettiin tie tonne ja me tultiin takaisin. Tää on niin kaunis, tää 50. Ihanaa. Ja yksi byrek vielä. 50 senttiä. Joo. Täällä me vaan kävellään. Jep. Oltiin eilen tiedustelee auto. Ei äsken. Eilen, niin. Siis äsken. Tiedustelee autovuokraamoa. 25 € päivä löytyi automaattinen auto. Me ollaan siis menossa rannalle. Täältä huomenna. Mä en tiedä, jos me selitettiin. What is this? Mut joo, nyt me ollaan Blokussa, joka on tämmönen... Onks tää joku kahvila? Ai, haluatko tulla? Hei, tässä on tämmöstä... Tää on vähän tämmönen hipsteri-vibe. Okei, very niinku hipster vibe. Tää on ihan terassit ihan täynnä. Joo. Ei kato noin. Nyt me ollaan täällä. Tää on varmasti se bloku. Tää on. Voidaan tässä. Zoomata. Tää on niin Nää on varmaan silleen olennainen kalliimpia. Jos on MacBookilla työskenteleviä ihmisiä, niin that means the coffee is premium. Mulla on vaan niin hyvää olla. Anja ei zoomaa. Mihin? Parking. Me ollaan nyt tämmöisessä söpössä appelsiinikahvilassa. Ja mä tilasin appelsiini matcha. Mä tilasin kahvin ja sain espresson, mutta ei se mitään. Sen kaa tuli tommonen. Jep. Mitä on sulle tää pilli? Ihanan niin. Joo. Skinny straw. Tää on siis, mä ja Anni ollaan istuttu tässä silleen puhumat silleen 10 minuuttia. Niin hyvä. Tässä on vaan niin hyvä olla. Ja me ollaan tämmöisessä puoliksi sisällä. Meille tuotiin stökis. Tää on niin paljon puoliksi ulkopuoliksi sisällä asioita ja se on mun lempi. Se on mun lempijuttu. Joo. Ja täällä voi niinku polttaa missä vaan. Ja täällä on muovipillejä. Tää on aika hyvä juttu. It's kind of fun. Ei muuta. Wow, jep. Tämmöstä täällä. Siis nää tervet on vaan niinku upea asia. Jep. Tuossa oli 24H-kahvila. 24H-kahvila on oikeesti mun unelma. Miksei Suomessa ole 24H-kahvila? Tai mä ymmärrän, ei siellä olisi ketään, mut silleen...
It's just so good. Anni harkitsee, että ottaisi tosta tommosen murskatun mosaikin tuliaiseksi kotimaan. Joku pikkupala löytyykö? Tämmösiä reissaajia me ollaan. Mitä helvettiiks? Niinku silleen, nää menee roskiin. Jep. Jos mä otan pienen palan. Jep. Haluatko sä yksin ihan pyöreät reunat, ettei ne voi lentokentällä pistää sitä pois multa? Niin. Toi on liusunut alas. Joo. Ajaat meillä vielä. Ei, osakaan. Ehkä oli hyväkin. Me ja Anni ollaan täällä Tiranan pyramidilla. Kiitos. Katsokaa mä otin. Se oli se tiili. Ja tää on niin siisti paikka. Täällä on vaan näitä blocks kaikkialla. Ja me oltiin äsken tuolla sisällä ja se oli niin erikoinen. Hi, I'm with Music Factor Tirana and there's a show tonight at by the Olympic Park. Okay, thank you. It's some really cool techno DJs. Okay, thank you. Brazil y Venezuela. Yeah. This sounds really good. Thanks for inviting. Thank Yeah, it's gonna be really fun. Okay, thanks. bye. Hei. Nice. Niin. Toi on sisältä ihan niinku mega siisti. Ihan sika cool. Se niinku, me ollaan niinku sisällä, mutta me ollaan taas täällä sisä-ulkotila yhdistyy. Täällä on niin sisä-ulkotila yhdistyy kaikkialla täällä. Ja tää on niin hieno. Tää on kaikki on niinku, tää on vaan niinku tuulee sisällä ja tästäkin näkyy vähän. Tää on niinku auki tonne. Ja tuo on sisätila. Ja sit se on vaan sisältä niinku rappusia ja blokseja ja... It's So cool. I love it. This is from the communism era of Tirana. Yeah. It's very cool. It's Very nice. good. Oh, noi vuoret. Oh. Oh my god. Wow. Me oltiin tuolla tänään. Ja tuolla. Me vaan käveltiin. Wow. Onks toi moskeja, missä me eilen käytiin ohi? Siis wow. Tää on ihan hullua.
Tää arkkitehtuuri on ihan hullu. Siis tää on ihan hullu. Jep. Mutta tässä on vaan niin tälleen niinku... Ai mitä? Se... Tää on niinku... Mega souvia. Toi on niinku pikkuhapalasti toi talo tossa. Toi. Tää. Toi. Meidän hotelli on... Tuo on Liilan blogin eka. Joo, koska me nähdään tää tuolta meidän ikkunasta. Joo. Siis tää on niin uskomaton paikka, mä en käsitä. Tää on siis insane. Mitä kohta ottaa kuvia? Mä nyt vlogaan vielä. Terve kaikkialla. Ja toi on sisäänkäynti meidän hotellille, mutta toi on niinku baari. Toi talo on ihan hullu, missä mä tällaisia juttuja siinä. Tuossa puistossa oli. Missä? Ai toi. Joo. Joo. Oispa mulla parempi zoomi tässä kamerassa. Tai puhelimessa. Mut noi on meidän ikkunat. Meidän hotellihuone on tossa. Mut tää oli siis ihan... Mä en jotenkaan kuvitellut, että tää tulee näyttää täältä. En mäkään. Joo. Me just tultiin nyt tähän hotellihuoneeseen. Niin Tässä on meidän ikkunat. Tää ainoa juttu, että täällä haisee vähän pieru. Miksi tää haisee vähän silleen vieru? Mut se tulee tuolta lavuaarista. Tai suihku. Näytä tuosta ikkunasta se pyramidi. Joo. Tuossa oli sänky laitettu, mutta me nukutaan tossa. Oh my god, tämä view! Mutta tossa on pyramid. Tässä me oltiin äsken. Ja kello on nyt joku 4. Tai jotain. Joo. Niin, meillä on pieni välitauko täällä. Me ei ole syöty tänään yhtäkään kunnon ruokaa. Tässä byrekkiin ja treileilee. Se on vähän hullua. Ehitänköhän me sinne kivaan? Parkellaan. Mun pitää tarkistaa. 4 tyyli. Se menee 7. Joo. Täällä on yksi semmonen sulonen paikallinen lounas, tavallaan buffetti, joka me löydettiin. Ihan me ollaan haluttu käydä. Mut me tehdään nyt haul meidän kaikesta jutuista. Okei. No, mä pistän ton värin mun hiuksiin. Okei, haul-aika. Mä värjään hiuksia. Niin. Nyt on myös hiusvärit. Okei. Mä aloitan koruista. Oliks näin eilisen? Eilisen ja tämän päivän. Joo. Niitä on. Tässä. Oliks toi auto vai ampuks joku? No ei toi kuulostanut miltään luodiolta. Ei niin, toi on vaan auto. Nice. Tämmönen. Musta tuntuu niin tämmönen naapuruston mummo, joka tarkkailee. Jep, tämmönen koru. Sitten 2 tämmöstä punaista bängleä. Tämmöinen bängle. Tämmöinen bängle. Bangle. Sitten tämmöinen rannekoru. Tämmöinen rannekoru. Tämmöinen rannekoru. Mikä toi oli se? Toi. Toi on niin hyvä. Sitten 2 tämmöstä bangles. Sormuksia. Tämmöinen liila ja liilavihreä. Sitten tämmönen tosi söpötönen valkoinen vaan. Tai tämmönen. Ja sitten tämmönen ison punainen. Sun pitää sanoa paljon noin maksaa. Sä käytit ehkä 30. Mä käytän yhteensä 30 koruihin. That's insane. Joo. That's really good. Tätä on really good. Sitten 2 tämmöstä noppaa yhdeltä korumyyjältä eilen. Mä halusin mä haluan noppia. Toi oli niin hyvä experience. Siis me oltiin ehkä puoli tuntia sen papan pisteellä ja silloin oli noita rannekoruja ja sitten me vaan koko ajan oltiin silleen, joka nurkassa oli lisää tavaraa. Mä ostin siltä nää ja sit se antoi mulle tämän for free. Ja sitten se oli niin ihanaa, vaikka meillä ei ollut yhteistä kieltä, millä puhuu. Sitten se oli vaan, kun Annilla oli niitä noppia. Ja sitten se pappa oli vaan silleen, että nyt pelataan. Sitten ne niinku vaan oli kyykyssä siinä maassa ja heitti niitä noppia. Ja Anni voitti joka kertaa. Sitten se oli aina silleen. Jep, se oli aina 0 ja mä olin voitolla ja sen takia se antoi mulle 2 noppaa aina, millä me pelattiin.
Toi on niinku söpöin asia koskaan. Jep. Annilla on ollut tosi hyviä interactioneita ihmisten kanssa, musta kaikki ignoraa mua. Mut I'm super supportive, I love it. Koska noppia kuulemma ei pidä ostaa, niitä pitää kerätä. Oi, tää aurinko tulee tähän. Ihanaa. Sitten tämän päivän lingerie shopping. Joo. Ihan sika kaunis. En ole vielä kokeillut päälle. Tämmönen toppi, slip, mekko. Tää on niin kaunis. Tämmönen mesh. Kirkkaan oranssi. Niin kaunis. Toi tulee istua hyvin. Toinen slip. Tämmönen. Tää on se, tätä mä en ehkä voi käyttää niin silleen, kun toi on niin toppi, mutta tää on vähän enemmän vielä tolleen. Tää on tämmönen enemmän mesh. Mut kumminkin tämmönen, jos mulla on farkut jalassa ja tässä alla silleen niinku että niin kyllä. Tässä on mun mielestä like Halloween vibe. Niin on Halloween vibe. No nice on Halloween. Halloween vibe. Aivan. Tääkin. Tämmöinen toppi. Kämi. Eikö mikä? Okei, sit me saatiin ilmaiseksi pikkareita siltä leidiltä. Se oli silleen, ota. Sit se antoi mulle tällaiset pikkarit. Ne on söpöt. Ne on söpöt. Sitten se antoi mulle tällaiset. Kaikki on niin söpöt. Mutta Halloween! Halloween I panties! love it. Nää on ihan kauheat, mut siis ihan ihan sikaupeat. Ja sitten nämä pallopikkarit. Ne on niin söpöt. Niin söpöt! Okei, tossa oli alusvaatehaulu. Sitten otan tän välistä tämmönen uusi, vaan tämmönen sketchbook. Mulla on tämmönen samainen, mutta vaan musta. Ja se on kohta täynnä niin, tai on niin melkein täynnä niin. Muinen. Okei. Ihan perus musta. Ei kun mikä, harmaa pikkehäinen. Silleen tämmöistä varmasti kai ei ole löytynyt Suomesta. Oli pakko ostaa täältä. Mut ei, toi oli tosi hyvä. Ja mä ostin muitakin juttuja, niin silleen ihan sama. Sitten tämmöiset punaiset pellavahousut. Mä haluan nähdä myöhemmin try on. Joo, mä teen try on haulista, kun mulla ei enää hiuksia on väri. Tai jotain. Tässä on tällaiset. Ja nää istuu tosi hyvin. Sitten samoin nämä istuu tosi hyvin. Peasant Boy Hands. Kapripituset. Tosi söpöt. Ja sitten takki. Kiva ostaa takki. Mutta tää oli tosi söpö. Toi on siis niin istuu Trenssi. niin hyvin. Tällainen lyhyt trench coat. Niin söpö. Okei. Siinä oli mun haul. Mä voin tehdä tässä suoraan perään. Sori, mä olin puhelimella, koska mä etin paikkaa, jossa kehittää ja ostaa filmiä. Mä nyt sain mun ekan rullan, jonka mä toin Suomesta, mutta mä en tuonut muuta, kun mulla oli toivoa, että täällä voisi olla halvempaa. Ja haulu myös se mun laatta, minkä mä otin lattialta. Näytit sä sen? Mä näytin sen silloin siellä puistossa. Ja hauli hiusväri, mutta se nyt on mun päässä. Jep. Mun sukat haisee. Tässä on mun haul. Mä aloitan eilisen Bangladesh. Mikään näistä ei näytä siis itsestään kovin kauniilta, mutta tää on kokonaisuus. Tää on Visio for rantamina. Tää on kyllä aika kiva itsestään. Tää on tämmönen. Tää on tosi hyvä. Mä taitaa kilikolina. Mielestäni on upealta. Kato miten nää shimmer and glow in the sun. Tää on niin Cybershop. Tää on niin Cybershop, se on totta. Tämä on lahja yhdelle katsojalle. Minullakin on lahja yhdelle katsojalle. Nää miten nää kimaltaa. Tän ostin korukaupasta eilen. Tää on ihanaa vastaa asioita kavereille myös. Sitten mulla on muutama ekana liivei. Mä oon napustellut näitä tässä koko päivän aikaan. Näitä on niin paljon. Mä pyysin ehkä 200 grammaa, sit se vaan kauhas. Mä luulen, että tässä on jopa yli 100 vielä. Yes. Niissä on kyllä kivet. Näitä Mä tulee maksoin kaikki vaan niin 150. pusseja näihin kaikkiin juttuihin. Jep. Tää on ihan kuin ois jossain niinku Bangkokissa. Sitten samassa lingerie-kaupasta
Niin, tää on mun lemppari, minkä mä Ai sä ostit ostin. ton loppujen Mä lopuksi? ostin. Nice. Mä oon siis vähän huolissani, että mahtuuks tää mulle. No, kohta nähdään, kun meillä on trials. Tää on ihan vähän pieni tästä ylhäältä. Mut siis mä oon vaan niinku, mun mielestä noi rusetit ja polkadots ja tää on vaan niin älytön. Jep. Ja sit tää helma. Jep. It's cute. Jep. Ja sit tää on tämmönen hupsu upea toppi. Tässä on vähän lyhyet nää olkaimet, mutta nää voi fix. Laitan tähän, koska tää kimataan tää aurinko. Ja sit vielä tämmönen. Näistä mä maksoin 10 € yhteensä. Mä maksoin 5 € Kahdesta. noista mun alusvaatteista. Tässä on niin upea tää niinku hip mun mielestä. Toi on niin kaunis. Toi on ihan supernätti. Musta tuntuu, että tää tulee ainakin mahtuu mulle hyvin. Joo. Sitten sieltä sama lady antoi nää pikkurit. Se laittoi näitä mä en vapaaehtoisesti valinnut, mutta se laittoi nää vaan tuonne muovipussiin mulle. Mut noi meidän noissa ritsikoiden Totta. Ja sit nää mä valitsin itse siis ilmaiseksi. Sitten mä olin vaan silleen, että okei, nää on myös söpöt. Sitten toisesta liikkeestä nostin nää rintsikat. Albania is changing me. Yep. Or actually, I'm getting out of my shell, koska ne on niin upeat. Ja nääkin tulee mahtuu. Oh my god. That's fucking disgusting. I love it. Okay. Tässä oli mun haul. Mä en Ai ostanut niin, sen tässä on niitä enempää. vaatteita. Mä en löytänyt sieltä Berlin Texistä. Noita on niin sikan noi vaatteet mua haistaa. Kiitos kun katsoitte tän haulin. Jatketaanko me tätä vlogia? Ai tän päivän vlogi? Niin. No joo, koska meillä on siis bar. Ja me käydään syömässä. Jep. Okei. Jäädään. Näin Perunaa. Tähän meidän hotellin viereiseen niinku traditional food spottiin. Ja siinä oli niinku noit saatavilla. Mä oon niin surullinen, että niitä ei ollut niin vihanneksia, se olisi ollut niin hyvä. Joo, jep. Me ollaan 2 tuntia niin kun tää menee kiinni ja mun mielestä tää on tosi tämmöstä lounasruokaa. Ja mä mä kerkeen saada niitä vihanneksia milloin vaan. We're never gonna eat a vegetable on this trip. Mutta tässä on linssikeittoa. Ja toi oli jotain pastaa vielä. Ja juustopasta juttu. Joo. Ja sitten mä otin perunoit vielä maistiaiseksi, mutta mulla on niinku pääruokan. Se oli mun purkaamaan tossa. Kanaa ja riisi. Toi riisi näyttää niin gushy. Jep. Niiltä. Ja nyt me syödään, koska me ollaan ihan nääntyneitä. Jep. Tuosta edellisessä klipistä oli 5 minuuttia. Meillä oli ihan hirveä nälkä. Tää oli oikeesti aika hyvää. Tää kaikki ruoka oli siis kylmää, mutta it's okay. Kello on jo 5. Ja tää menee 7:00. Mun ei mitään sanottavaa, mut... Okei, mä ja Anni ruoan jälkeen me mentiin vähän kiertelee. Tää on niinku tämmönen ei tasainen, on vaan hassu. Totta, se laskeutuu. Toi lippu on siis valtava. Siis mä en tiedä, jos tässä käsittää, että kuinka iso toi on. Siinä näkee, ota pidä paikallaan, niin siinä näkee miten hitaasti se menee tuulessa. Siitä saa käsityksen. Toi on massive. Toi on silleen niinku Kotkassa on se iso lippu. Onko se Kotka, missä se on? Ai kaupunki, Kotka. Joo, Suomessa. Mä luulin, että sitä kyllä älpään. The eagle of Albania. Ai niin, mulla on mustat hiukset. Ihan sika hyvät. Mut ne ei oo niinku mustat. Eiks niin? Kommentoikaa alas, jos minkä Comment down below, guys. Minkä väristä mun hiukset on? Mutta me oltiin äsken... Toi lippu on massiivinen. Toi on. Anni ei pääse sen yli, kun on iso se on. Anni ei kutsu mua. I saw you pull out the phone. Toi on sama kuin silloin, kun mä menin Kotkaan. Mä olin siitäkin lipusta niin shokissa. Mä en oo koskaan kuullut. Onko siinä Suomen lippu vai? Joo. Damn. Eikö siinä Albania lippu? Mä luulen, että jos Kotkalla olisi ollut oma. Mutta kierreltiin äsken jossain ostarilla. Ei löytynyt mitään. Mulla on siis nämä vaatteet. Mulla ei oo vaatteita. Ja mulla on vähän kylmä. Ja mä en myös kattonut laukkuu mukaan, niin mulla oli kaikki niinku vaan tässä mukana tällä kädessä. Mutta mitään ei nyt löytynyt sopivaan hintaan. Niin me vaan käveltiin, että päädyttiin tähän. Onks tää Strindbergin? Mikä tää on? Strindberg. Joo, tää on kahvila Strindberg Helsingin. Tää oli joku Stradenbergs vai Strembergs. Joo, tai Skagen. Siis se oli joku SKA. Kato, noi vuoret on niinku vaaleanpunaiset. Joo. Ja toi toinen ihan naamalta.
totta. Tuo näyttää semmoiselta Pääsiäissaaren naamalta. Niin näyttää. Tää on niin sen, kun Albanian lippu ja Pääsiäissaaren naama vierekkäin. That moment when you see this two together. Mut joo, me vaan tultiin tänne ehkä pyöriin ja pöhisee. Me koitetaan löytää myös kahvilaa, mut mikään ei oo nyt oikein hitannut. Jep. Mut täällä me vaan sitten... Mulla tulee vähän mieleen se Pariisissa niinku siinä Eiffeltornin niinku edustalla, tai se korkealla oleva paikka. Ja tässä on taas niinku tämmösiä Spanish houses. Joo. Täällä on niin kummallinen arkkitehtuuri. Sit just esimerkiksi toi Pääsiäissaaren naama. Niin. Silleen täällä on tommosta. Täällä on niinku pikkuhopalahtitaloja. Jep. Sitten täällä on niinku tommoset Spanish houses. Sitten Joo, täällä on toi semmoset Spanish niinku... on toi. Semmosta kaikki niinku... Täällä on kaikkea. Täällä on kaikkea. Täällä on jokaiselle jotain. Me ollaan niinku... Vuoret näyttää pintilta. Niin, ihanaa. Ois kiva nähdä toi auringonlasku, mut se on vähän tuolla rakennusten takana. Mut niin, täällä on vähän silleen, musta tuntuu, että jokainen katu kun kääntyy, niin on niin eri tunnelma. Ja muuttuu tosi paljon. Täällä on vaan niin rikasta tämä arki ja täällä on niin paljon kaikkea. Ja tää väkiluku on siis sama kuin Helsingissä ja vajaa jopa. Jep. Niin en mä tiedä, tuntuu jotenkin hullulta. Mä en oo nähnyt Helsingissä koskaan näin paljon ihmisiä. Jep. Mut joo, me äsken vlogattiin niinku tossa. Sitten Anni on pysähtynyt nyt tossa ja nyt täällä ottaa videon tuossa. Mä tykkään, kun se on niin iso, että miten se liikkuu tuulessa. Okei, Kun se liikkuu niinku silleen, se liikkuu silleen, miten iso lippu liikkuu. Se ei liiku silleen niinku normaali lippu. Vertaa Se on tota. totta. Silleen, mitä toi tekee? Tossa ei oo niinku... Silleen, tolle ei oo mitään. Otata tää Se mitä vs. Ei, toi oli just huono hetki. Toi. Mä teen uudelleen. Jep. Silleen, Toi vs. Okei, upea. Mutta toi on myös silleen jotenkin aika matalalle. Tosi paljon. Pitäisikö saada yhteiskuva susta? Mä haluan pitää mun puhelimet kiinni, kun pelkään, että se viedään. Näyks ne? Mut sä et kyllä. Tää on for the vlog. Yeah. For the what? For the vlog. Anni toi meidät tämmöseen upeeseen Radio Bar nimiseen paikkaan. Specialty cocktail bar. Siis täällä on niin paljon niinku, tää on upeeta. Mä haluaisin maistaa tosi paljon kaikkea. Hi. Yeah, I'm gonna have the spicy margarita. And I'll have the London Mule. Thanks. Kuulitte juuri meidän tilauksen. Täällä on siis ihan kaikkea. Siis mä haluaisin maistaa Dirty Martini, koska mä oon aina... se ei oo vaan tullut vastaan aikaisemmin. Nyt silleen olive brine, that sounds so good, mut mä en ihan uskalla. Mä pelkään, että se on pahaa. Niin mä testaan sen ehkä tokana juomana, koska se ei voi olla eka. Ja pisco sour. Se on vähän kalliimpi. Se on. Mä otin se egg white. Niin. Joo. Mä otin London Mule, koska mä rakastan Moscow Mulea ja mä rakastan ginia, niin tää London Mule on silleen, että tässä on vodkan sijaan ginia. Perfect. Oikeastaan niin, tää on niinku... Mä rakastan kuinka paljon näitä on. Wow. Mä en tykkää kyllä mintusta oikein. Cuban mojito. Täällä on siis, mun tekee mieli niinku ainakin ottaa joku 6. vaan sen Siinä on takia- cloves. Nam. Ai missä? Neilikkä, tuossa Spice Mojitossa. Täällä on niin paljon hyviä. Oh my god, pina colada. Ja fresh ginger. Mä rakastan tämmösiä, että näillä on vaan joka Spiced ikinen. Bacardi. That sounds so good. Mitä näitä? Siis, Mut silleen, oh my god, tää on oikeastaan niin hullua mulle. Siis ei mua silleen, mä sanoisin, että mun pitää juoda, koska mulla ei voi olla absolutismimeininki maailmassa. Ihan mun pitää juoda. Mut se tuntuu mulle niin oudolta, koska mä siis, Niin. no monet tietää, että katsoo meidän vlogia, mutta monet myös, ei katso meidän vlogia, eivät tiedä. Eli mä oon ollut oikeesti tosi alkoholiton tässä silleen nyt niinku tai siis tosi monta kuukautta silleen ihan niinku alkoholiton. Niin, tää on niin hassu, että eilen mä join 3 ja nyt mä join niinku 1 ja nyt mä harkitsen niinku toisia juomisia, niin mulla on semmonen, ei nyt identiteettikriisi, mutta semmoinen niinku mä oon tälleen, damn, can I really be doing this? yeah. Mut
We're in Albania. Yeah, we're in Albania. Mun mielestä eilen me meni ehkä vähän yli. Meidän piti ottaa vain yksi. Mut se oli kai haitannut. Se oli first night in Albania. Jep. Mä olin kyllä chipsiä. Mun ei ollut tarkoitus ottaa 3. Mut täällä, nyt mulla on semmonen olo, koska täällä on niin paljon näitä cocktailleja, niin mä haluan vaan maistaa. Jep. Jos musta tuli, mä otan ton. Ja sit mä oikeesti haluaisin ottaa varmaan ton spiced mojito. Mut ilman minttua, koska mä en oikeesti, voiko sen tilaa ilman minttua, koska mä en tykkää minttua. Varmaan. Mä just mietin, että voiskohan noi tehdä mocktailina noi kaikki. Tai silleen, miksei ne vois? No kai ne voi tehdä, mutta jos mä otan, niin ihan sama, mä vaan otan. Niin. Täällä on erikseen tää mocktail-lista. Niin, toi on tosi pieni. Niin on. Oh my god, mikä toi cream on? Damn. Fortino. Creme de menthe, creme de cacao, cream. Tää on niinku upea lista. Mä haluaisin ottaa tän kotiin. Tää on Ihan vaan, että mä voin inspiroitua. Niin, tää on ihan sikakivan niinku näköinen myös. Tää on niinku, mä tykkään lukea tätä. Jep. Tää on tosi selkeä. Tää on siis semmonen tietovisa jotenkin. Joo. Tehdäänkö tietovisa silleen, että arvaa mitä kaikkea on tässä juomassa? Ei tehdä. Okei, meidän juomat on upeet, mä oon jo juonut. Mulla loppuu tilaa mun puhelimesta, niin me aloitetaan nyt meidän illasta ja ehkä me aloitetaan uusi vlogi tän jälkeen. Pitäisikö vaan sanoa moikka? On niin hyvä. Hei, tää vlogi alkoi siitä baarivideosta eilen ja nyt tää loppuu tähän. 24 tuntia ollaan taas baarissa. Okei. Bye bye. I did it. Anni otti myös toisen spiced mojito. Tässä on kaikkia mausteita. Mitä ottaa kuvia tästä ennen kuin mä maistan? Mä otin mä sanoin tolleen, niin mulla on uusi tappi päällä. Niin mä sanoin tolleen, että voin saada se ilman minttua. Sit se oli tälleen, in my opinion, it's not good without mint. Mä olin näin, okei. Ja sit mulla on Toi on mun minttua. mielestä silleen, että jos sä pyydät erikoisjutun, niin sit ei voi vakuuttaa, että ei. Mutta jos sä tykkäät tosta, niin olisiko sulla oikeus sanoa, että sä et ota? Okei, mä otan kuvan tästä. Oh my god, tässä on niin massiiviset olivit. Niin juicy. Mut kun ne olivit, mitä vasta tänään päivällä oli myös tämmöset mega isot. Discoverannut sen luontokuvaus itsensä. Mulla on uusi puhelin, jossa on ihan hullu kamera. Tässä on niin hyvät zoom-mikot, kuten me tiedetään. Ja tässä on niinku luontokuvausasetus. Joo, no se on aika hullu. Mä aion ottaa ekan hörpyn videolla. Mua jännittää, koska tässä on niin paljon vodkaa ja mä en edes tykkää vodkasta, mutta mä rakastan oliiveja, niin siksi mä teen tän. Okei. Okei! Siis toi maistuu vodkalta, jos se on oliivimehua. Mut se ei ollut edes niin ällä. Se oliivimehu pelastaa sen. Mut toi on vähän ikävä. Tota pitää siemailla pitkään. Toi ei mene yhtä niinku nopea alas. Toi ei mene yhtä nopea alas kuin toi tequila. Mä en tykkää oliiveista. Jos mä tykkäisin oliiveista, niin toi menisi. Tossa toi viina on liian vahvaa. Mä tarvitsisin sen extra dirty, koska mä kyllä välillä siemaan vähän sitä oliivivettä, jos mulla on jotain purkkioliiveja, mut Minttukasa. no. Mä ja Anni ollaan ajateltu, että me mennään shisha-baariin. Ja me koitettiin käydä yhdessä, joka oli lähempänä missä me oltiin. Me käveltiin nyt 10 minuuttia tähän alkuperäiseen, joka inspiroi tän idean. Tuossa on ehkä noita portsareita, jotka kattoo meitä. Ja tää on nyt tää. Ja me ei olla silleen niinku pukeuduttu oikein. Tuossa on niinku tuolla portsaritytöllä on niinku kimalle mekko päällä. Se on niinku pikkujouluvaatteet. Toi on kyllä vähän ahistavaa. Silleen, eiks ne ottais sen tyttöjä? Niillä on pelkästään miehiä siellä. Mut mä en halua mennä sinne, jos siellä En on vaan mäkään. pelkästään miehiä. En mä katso niin facts. Okei, kävelään eteenpäin. Mut mä haluan hukhaa. Me saadaan, me löydetään. Tehdään. Mut upea. Siis oh my god, toi niinku silleen... Tiedätkö ne pelit, ne episode-pelit?
It's giving episode. Joo, oikeesti. Siis noista seinistä valuu vettä alas. Siellä oli se seinävesiputous. Nyt se oli EVE. Toi musa on kyllä hyvä. Okei, kato näitä tyttöjä, jotka tulee. Jep. Niillä on turkistakit. Silleen Niillä on turkistakit. Oota, kato. Voit sä kuvaa mua? Oota, paitsi pääsitkö mä sisään, jos mä olisin näin? Legit. Mut En varmaan. fuck, tuolla on niin hyvä meininki. Mitä me tehdään? Löydetäänkö me joku mekkokauppa nyt? Mä haluun shishaa, mut mä haluun olla semmosessa niinku cozy yläkerrassa.